Tervetuloa hei kaikki Minerva torille todella käyttäytymistieteellisen tiedekunnan upeaan hienoon oppimisympäristöön. Ja tosi upeaa, että teitä on täällä näin paljon. Ja sitten teitä on varsin poikkeuksellinen porukka vielä kaiken lisäksi, että lapsia, oppilaita, koululaisia on täällä näin paljon. Voi olla, että on aika ainutlaatuinen tilaisuus myöskin täällä. Ja jos mä oikein olen ymmärtänyt, niin täällä on jopa oppilaiden vanhempia tai ainakin on tulossa ja sitten vähän muitakin ihmisiä, jotka varmaan esittäytyy myöhemmin. Koulu kaikkialla hanke, jossa minä työskentelen. Mun nimi on siis Kaisa Kopisto ja mä toimin koordinaattorina tässä Koulu kaikkialla hankkeessa. Hanke on opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittama hanke, jonka yhtenä keskeisenä tehtävänä on verkottaa eri toimijoita, jotka työskentelevät oppimisympäristöjä ja niiden kehittämisen parissa. Ja yksi tämmöinen jännä verkottumistilanne tapahtui, itse asiassa mä en nyt oikein muista, olisiko siitä vuosi tai jotain sellaista. Istuttiin tuolla yläkerran kahvilassa Kynäslahden Heikin kanssa. Heikki on tuolla, nouse, joo. Heikki on Mediapolun vastuuhenkilö, meidän lehtori. Heikin kanssa ja siinä oli joku muukin ja sitten mä varmaan kerroin, että me tehdään yhteistyötä tämmöisen Kuuma tieto- ja viestintätekniikka-hankkeen kanssa ja että meillä on tämmöinen mediapolku tosiaan, joka mäkin tiesin meidän tiedekunnassa, opintokokonaisuusprojekti, opintokokonaisuus. Ja siinä taisi olla vähän semmoista, että mitenköhän sen kohtalo nyt on, että jatkuuko se vai ei. Ja siinä samalla istumalla me kekattiin, että ahaa, ruvetaanpa tekemään tämmöistä uudenlaista yhteistyötä ja katsotaan mitä siitä syntyy. Jossain vaiheessa sitten aika nopeasti mukaan tuli Terhi Nissinen, heiluttelee vähän kaikille varmaan, tai ainakin aika monelle tuttu, toisiin tehtäviin jo siirtynyt Kuumasta, mutta Terhi lähti sitten porukkaansa vetämään ja tässä me nyt sitten ollaan katsomassa, mitä on ensimmäiset yhteistyön hedelmät. Oppilasagentit Mediapolulla. Mun ei kovin pitkään pitäisi puhua, mutta mä en voinut itselleni mitään. Mä oon vähän tämmönen historiafriikki ja mä menin tuonne meidän kirjastoon ja etsin sieltä Aukusti Salon alakanskoulun opetussuunnitelman vuodelta 1937. Tämä on tosi vanha kirja ja täällä lukee näin. Maamme on ennen muuta maanviljelysvaltio, maanviljelykseen läheisesti liittyvinen metsänhoitoineen, karjatalouksineen ja pienkarjatalouksineen. Tämän mukaisesti opetussuunnitelmankin meillä on ensikädessä oltava maanviljelysyhteiskuntaa varten kasvattava. Lyhyesti sanoen alakansakoulun opetussuunnitelman runkona on sen yhdyskunnan elämä, jossa lapsi kasvaa. Kuitenkin siten, että yhteiskuntamme valtaelämä, maanviljelys sivuelinkeinoineen, saa siinä huomattavan aseman. Näin sanottiin 1937 ja sitten eilen mä katselin uutta opetussuunnitelman perusteiden luonnosta, joka tulee voimaan 2016. Luonnoksia saa käydä siellä kommentoimassa, myöskin oppilaat saa käydä siellä kommentoimassa. Siellä kerrotaan tällä tavalla tieto- ja viestintäteknologisesta osaamisesta. Tässä on vähän toisenlainen maisema tämän päivän yhteiskuntaa. Tieto- ja viestintäteknologinen osaaminen on yleissivistystä ja välttämätön kansalaistaito. Perusopetuksessa huolehditaan siitä, että kaikilla oppilailla on hyvät mahdollisuudet tieto- ja viestintäteknologisen osaamisen kehittämiseen. Tarvitaan oppimisympäristöjä, joissa oppilaat käyttävät opiskelussaan monipuolisesti laitteita, ohjelmistoja, sisältöjä ja palveluita. Tieto- ja viestintäteknologiaa hyödynnetään suunnitelmallisesti perusopetuksen kaikilla vuosiluokilla eri oppiaineissa ja monialaisissa oppimiskokonaisuuksissa sekä muussa koulutyössä. Ja sitten se, mikä mun mielestä tänään esimerkiksi olisi tosi kiva, jos me kaikki koettaisiin. Tärkeää on myös yhdessä tekemisen ja oivaltamisen ilo, mikä vaikuttaa opiskelun motivaatioon. Tieto- ja viestintäteknologia tarjoaa välineitä tehdä omia ajatuksia ja ideoita näkyväksi monin eri tavoin. Ja niitä me tänään täällä toivottavasti nähdään ja koetaan.
Tervetuloa siis ihan kaikki. Ja nyt lähdetään ohjelman mukaisesti kuulemaan, että mistä Mediakoulussa on kysymys, minkälainen se historia on, ja siitä meille kertoo Rautasen Antti, joka on koordinaattori, eikö vaan? Kyllä vaan. Kiitos Kaisa. Joo, eli Antti Rautanen on mun nimi, ja mä oon tosiaan Helsingin yliopiston opiskelija itsekin, samoin kuin nämä meidän opiskelijat, jotka on teillä siellä kouluissa ollut. Ja mä oon ollut Mediakoululla mukana vuodesta 2009. Silloin mä kävin itse tämän samalla tavalla opiskelijana läpi. Kävin itsekin koululla. Mä olin Mikkelän koulussa Espoossa silloin. Ja vuonna 2011 lähdin mukaan Mediakouluun koordinaattorin rooliin. Ja siitä asti olen tehnyt tätä hommaa. Koko Mediapolku on lähtenyt vuonna 1997 liikkeelle. Eli siitä on 17 vuotta. Silloin mukana oli Helsingin yliopisto, teknillinen korkeakoulu, nykyinen Aalto-yliopisto, Nokia ja 2 espoolaista koulua. Niistä ajoista on menty aika paljon eteenpäin siinäkin mielessä, että nykyään opiskelijoita täältä yliopistosta pääsee mistä tahansa tiedekunnasta mukaan. Samoin Aalto-yliopistolla on laajennettu, vaikka tänä kaudella Aalto-yliopisto mukana ei ollutkaan. Ja samoin koulu- ja oppilasmäärät ovat nousseet ihan räjähdysmäisesti. Eli meillä on ollut parhaimmillaan mukana koko Espoon koulut mahdollista hakea tähän mukaan. Ja nyt tänä kautena kaikki kuumatuntien koulut on voinut hakea mukaan. Ja tosiaan ensimmäistä kertaa ollaan tällä yhdistelmällä, jossa Helsingin yliopisto ja Kuuma TVT-hanke tekee yhteistyötä. Aikanaan espoolaisissa, helsinkiläisissä ja nykyään tosiaan kuumakuntalaisissa kouluissa me ollaan vaikutettu yli 100 opettajan, yli 3000 oppilaan ja yli 400 yliopisto-opiskelijan elämään olemalla ihan suoraan kontaktissa heidän Mediapolun ympärillä. Ja minkä takia Mediapolku on lähtenyt liikkeelle ylipäänsä? Meidän mielestä Mediapolulla yliopisto-opiskelijoilla on paljon annettavaa ja toisaalta myös opittavaa sieltä koulusta. Tämä on todella hyvää opetuskokemusta meidän opiskelijoille. Ja samaan aikaan kaikkien osallistujien mediataidot kehittyy, kun opettajat ja koulun oppilaat ja meidän yliopiston opiskelijat opettelee median hyödyntämistä yhdessä ihan toisiaan tukien. Kaikki on tavallaan sillä samalla polulla. Tänä vuonna meillä oli 4 projektia Kirkkonummella, Keravalla, Pornaisissa ja Tuusulassa. Ja aiheet tavalliseen tapaan. Aiheet on tosiaan Mediapolulla vapaat. Tänäkin vuonna vaihtelee aika laidasta laitaan. Täällä on ollut todella käytännönläheisiä projekteja. Esimerkiksi Pretsi-esitystyökalun käytön opettelusta kertoo yksi ryhmä. Ja sitten on joku verran abstraktiimpaa aihetta, eli tiedon tuottamisen ja jakamisen sekä internetissä vaikuttamisen keinoihin tutustumista. Näistä projekteista kuulette näiden puheiden ja alkujen jälkeen vähän lisää ja sitten myöhemmin toivottavasti ehditte tutustua jokaiseen tuossa kahvittelulomassa tuolla takana olevissa luokissa ja tässä sivulla olevassa luokassa esiintyy sitten kaikki nämä meidän Mediapolku-projektit. Mediapolun puolesta tervetuloa tänne näin Mediapolun päätöstapaamiseen tälle kaudelle ja pitäkää oikein hauska iltapäivä täällä meidän kanssa. Kiitos. Kiitos Antti. Ja sitten Kuuma TVT, Mikko ja toinen Antti. Tervetuloa kertomaan, mistä Kuuma TVT:ssä ja oppilasagenttitoiminnassa on kysymys. Terve, Antti Sankala ja Kuuma TVT-toimija Kirkkonummella. Ja Sivusen Mikko, edellisen kollega kerran. Kuuma TVT-hanke on kokonaisuudessaan aluehallintoviraston ja opetushallituksen rahoittama hanke, jossa se osa, mitä me nyt tällä hetkellä todistetaan, on osa opettajien täydennyskoulutushanke. Näissä kaikissa meidän täydennyskoulutusratkaisuissa on ollut punaisella lankana etsiä sellaisia innovatiivisia uusia tapoja auttaa ja tukea opettajia. Sen haasteen edessä, mikä on, mistä tässä alkupuheenvuorossakin tässä viitattiin siihen, että opettajat on ehkä aika iso murroksen edessä. Meillä yhteiskunta muuttuu vuodesta 1937 on tultu aika pitkälle. Mietin, että kuinka laajasti kerron Kuuma TVT:stä, mutta Kuuma TVT-hanke 10 kuntaa mukana. Ja
tähän mennessä, tuossa just tarkistettiin teiltä, niin on 2500 opettajaa täydennyskoulutettu tänä mennessä. Eli aika paljon. Koko tämä mediapolkuvio lähti, meillä oli tämmöinen erilaisia rakenteita, oli tämmöinen Dynamon kehittämispäivä. Ja minulle ja Mikolle tuli tehtäväksi tuolla Tuusulassa Järvenrannalla suunnittelemassa asioita, mitä voitaisiin lähteä tekemään mediapolun kanssa. Ja kiitos Helsingin yliopistolle ja Välkkiälle hankkeelle ja kaikista näistä tapahtumista saatiin lähteä yhteistyöhön tähän. Ja huomattiin se, että tässä on oikeasti makea juttu, koska tämä yhdistää täysin lapset, tämä osallistaa lapset eli opiskelijat, koulujen opiskelijat, tämä yhdistää nämä Helsingin yliopiston opiskelijat, tämä yhdistää lapsia ohjaavat opettajat, tämä yhdistää hankkeet tosi mainiolla tavalla. Päädyttiin lähteä rakentelemaan sellaista oppilasagenttitoimintaa, jossa ideana olisi se, että opettajia kouluissa opettaisikin oppilaat. Lähtökohtana oli, että oppilaat voisivat pitää TVT-parkkeja kouluissa opettajille tai sitten lähteä tukemaan ihan luokassa tehtävää työtä. Ja pitkien istuntojen jälkeen, itse asiassa tosi helppojen istuntojen jälkeen, yhdettiin Rautasen Antti siitä ja ruvettiin miettimään, miten se homma on mennyt mediapolulla, miten se voisi mennä meidän kanssa ja päädyttiin tähän, että nämä lapset koulusta tulisikin mieluummin tänne yliopistolle opiskelemaan. Ja kaavana on luetetaan näillä oppilailla 4. kerta täällä Helsingin yliopistolla ja nämä yliopiston opiskelijat, mediapolun opiskelijat on käyneet koululla sitten 2 kertaa. Tämä on se osallistavin vaikutus näille lapsille tässä suhteessa. Ja se pidetään jatkuu tästä eteenpäin, mitä meidän punaisella lankana tästä, kun jatketaan oppilaat kouluun, tämä projekti tulee loppuun, niin oppilasagenttitoiminta jatkuu kouluilla. Eli samaan aikaan, kun oppilaat on ollut täällä oppimassa yliopisto-opiskelijoilta yhdessä tutkimassa näitä projektien aiheita, niin heillä on ollut mahdollisuus lähteä myöskin käynnistämään oppilasagenttitoimintaa omissa kouluissa. Ja tarkoituksena on saada oppilaiden omaa osaamista koko kouluyhteisön käyttöön. Ja saada sitä ihan konkreettisten projektien kautta, jossa opettajat voivat ottaa omia oppilaitaan tukemaan projektin käynnistämisessä ja projektien läpiviemisessä liittyen jo mihin tahansa opetettavaan aiheeseen tai opiskeltavaan aiheeseen, missä tieteellistä tekniikkaa käytetään. Ja sitten samoin myöskin näitä välituntiparkkeja on ajateltu toimitettavaksi ja nyt toimii jo monessa koulussa sillä tavalla, että oppilaat vetää tiettyinä sovittuina aikoina parkkeja, joko niin, että opettaja voi vaan kävellä sisään ja kysyä, että mulla olisi tämmöinen juttu, että voitko neuvoa, tai sitten ihan sillä tavalla, että siellä on joku sovittu aihe, mitä oppilaat on valmiiksi valmistelleet, ja sitten käydään siitä asiasta keskustelua, ja oppilaat pääsee auttamaan opettajia oman osaamisensa kautta. Ja yhteistyö jatkuu edelleen. Meillä on tämmöinen kevyt oppilasagenttiversio meneillään, että ollaan minä tai Mikko tai Sami Löfgren tuolta Vuorenmäen koulusta käyty esittelemässä kouluille, kuumakuntien kouluille mahdollisuuksia lähteä tähän oppilasagenttitoimintaan mukaan. On muitakin oppilasagenttikouluja kuin nämä 4 täällä olevaa. He toimii oman koulun voimin omilla opettajien kouluttavilla lapsilla, jotka edelleen jakaa sitä täydennyskoulutusta ikään kuin opettajille. Ja nämä koulut lisääntyy kovaa kyytiä. Me saadaan jatkuvasti niitä esittelytarjouksia siinä meidän kuumakuntien oppilasagenttikoulussa on enemmän kuin aina 4 koulua. Jatkossa meillä on mahdollisuus siihen, että me pystytään valitsemaan tai he pystyvät hakeutumaan tähän mediapolkuyhteistyöhön näiden koulujen osalta, jotka on siinä meidän niin sanotussa kevyemmässä versiossa. Eli yhteistyö meidän puolelta jatkuu ainakin. Meillä on hyvä ryhmä tässä. Meillä on 10 kuntaa, meillä on 56 000 opiskelijaa, 4 000 opettajaa ja kaikki tämä juttu yhteistyössä Helsingin yliopiston kaikkialla hankkeen ja mediapolun kanssa on kyllä antanut paljon potkua varmasti. Ja uskon, että nämä opiskelijat ja nämä oppilaat, ketä täällä on, niin nämä on niitä isoja asioita, mitä he myöhemmin muistelee peruskoulusta. Että oli muuten aika makea käydä välillä yliopistolla opiskelemassa 4. luokalla. Täällä on 3 koulua 4-luokkalaisia ja 1 koulu sitten 8-luokkalaisia, eli tämä konsepti sopii kyllä ihan koko peruskouluun. Näillä mennään jatkossa eteenpäin. Joo, ja se miten ajatellaan itse myös miten yliopistoyhteistyötä voisi jatkossa hyödyntää on se, että kun näistä saadaan luultavasti myös tutkimustietoa ja muuta, niin saadaan se kaikkien kuumakuntien käyttöön sitä kautta, että meillä on nyt jo sosiaalisessa mediassa ja muilla keinoilla niin jakelukanavia, joissa kokemuksia jaetaan kaikkien sekä tämän mediapolkuyhteistyön kautta mukana olevien, että myöskin sitten meidän omien oppilasagenttikoulujen välillä. Ja sillä tavalla toiminta kehittyy jatkuvasti ja menee eteen. Päästetään ne oikeat tekijät lavalle. Meinasin sanoa, että kun teillä on noin hyvä pössis, niin antakaa nyt mennä oppilaiden ja opettajien, eli siis varsinaisten tekijöiden esittely yhteenmenoon, mutta ehkä nämä nyt sitten ota. Tai oikeastaan me tehdään sillä tavalla, että mä vien
kuljettele mikrofonia, tai tulisiko Laura? Missä Laura? Joo. Eli Laura Salo on Koulu kaikkialla -hankkeen suunnittelija, niin me viedään Lauran kanssa mikrofonit tai tuodaan teille. Eli täältä, sanotteko vaikka nyt, että mistä koulusta olette, tai oletteko opiskelija vai oppilas vai? Joo, oikein hyvää päivää teille kaikille. Mä olen perustutkinto-opiskelija täältä Helsingin yliopistosta ja minulla on käynyt hirveän hyvä tuuri saada ohjattavakseni Riihikallion koulun oppilaita Juuso Kauppinen opettajana ja sitten oppilaat Linja ja Emmi ja Iiris ja Samuli ovat ai esittäytyy? Joo. Oikein hyvä näin. Kohta pääsitte kunnolla peliin. No niin, hyvää päivää myös täältä. Mä oon Tuulikki Rautiainen ja on täältä yliopistolta opiskelen ja tässä on Jees, että mä oon Terhi Hannikainen ja myös opiskelen täällä Helsingin yliopistolla. Ja me oltiin Vuorenmäen koululla ja meillä oli tässä ihan mahtava ryhmä koossa. Tänään tulette tapaamaan heitä. Se oli Saaga ja Miro ja Vade ja Veera ja sitten meidän ystävämme. Vitsi, mä oon tänään niin sekaisin, meillä on Emilkin täällä ja myös Loora Malkavaara sitten sieltä opettajana. Joo, terve. Me ollaan myös Helsingin yliopiston opiskelijoita. Mä oon Anna ja tässä on Emi. Ja me ollaan saatu työskennellä Kurkelan koulun kanssa. Tässä on Levente, joka vastasi koulun puolesta toiminnasta. Ja tässä on meidän upeat oppilasagentit eli mediamursut. Tässä on Saimi, Joni, Mirva, Katariina ja Jarkko. Ja lisää kuulette vähän myöhemmin. Hei kaikille, minä olen Annika Taulioja ja Liivi Piiro. me ollaan molemmat erityisopettajia tai opiskelijoita. Ja meidän yhteistyökoulu oli Tornaisesta, 8-luokkalaiset. Täällä on nyt osa heistä paikalla, kaikki ei päässyt. Ja myös tähän meidän ohjaajaryhmään kuuluu vielä yksi opiskelija, mutta hän ei päässyt myöskään siitä tänään. Mutta kohta kerrotaan meidän aiheesta sitten enemmän. Hyvä, saatko kaikki esittäytyä? Koulu kaikkialla -hanke esittäytyy vähän enemmän vielä laajemmin. Meidän tutkijatohtori Olli Westerinen pitää pienen alustuksen. Siinä samalla nyt kerron, ketä muita koulu kaikkialla ihmisiä täällä tänään on. Voitte vetää meitäkin hiasta, kun tulee semmoinen aika. Mariana Kangas on myös meidän tutkijatohtori. Ja sitten meidän hankkeen johtaja, professori Leena Krugfors on mukana myöskin. Leena pitää sitten ihan lopuksi näyttää tosi jännän videon, että kannattaa olla sinnitellä ihan loppuun asti ja sanoa muutaman sanan. Mutta nyt Westerisen Olli. Kiitos Kaisa. Tervehdys kaikille, erityisesti nuorimmille tapahtumaan osallistujille, sankareille. Tämä on aika mukavaa, että täällä on erilaisia ryhmiä ja te kaikki olette tasapuolisen tervetulleita, mutta mä ajattelin, että minulla olisi muutama sana siitä, mitä me nähdään arvokkaaksi teillä, että te olette tulleet nyt tänäänkin tänne, mutta olette osallistutte koko oppilasagentin toimintaan, olette tulleet tänne mediapolku-opiskelijoiden koulutukseen. Mä luulen, että siinä on varmaan oppimista tapahtunut puolin sun toisin. Ja sitten, että meillä on tämmöinen mahdollisuus myöskin tällä yliopistolla herätellä erilaisia tahoja siihen ajatukseen, että oppimista tapahtuu kaikkialla. Ja se on tosi arvokasta, että te opitte joka päivä ja joka tilanteessa jotain. Ei siitä tarvitse huolissaan olla. Ei tarvitse sille olla, että ai jaa, että kun menen nukkumaankin, niin minun pitää miettiä, että onko mä nyt oppinut jonkun asian, että sitten se kokeessa muistetaan. Ei ole semmoisesta oppimisesta aina kyse. Et se vaan limittyy sille hauskasti siihen, että me opitaan eri paikoissa ja tämä media on sellainen, että sitä opitaan kyllä tosi paljon koko ajan. Et sitten jotkut asiat saattaa olla semmoisia, että vaan siinä tietyssä tilanteessa joutuu laskemaan vaihtorahoja, niin silloin opitaan ehkä matikkaa ja tälleen. Mutta tämä media on mielenkiintoinen siitä, että tässä täytyy antaa hyvä arvo sille, että kaikki oppii ja oppivat voi olla taitavia. No, mulla on tässä sanomana, että
kun näin on, että oppimista tapahtuu kaikkialla, me puhutaan, että vähän koulukin on kaikkialla, niin se tarkoittaa, että koulussa pitää olla hereillä. Koulussa pitää miettiä, mitä tarvitaan, jotta tällainen potentiaali, eli tarkoittaa, että mitä se kaikki hieno, mitä te osaatte, saadaan valmistettua. No Kuuma TV käynnisti oppilasagentitoiminnan ja se on just sitä. Koulu voi tehdä monenlaisia asioita ja niitä voidaan laittaa semmoisen hienomman sanan alle kuin rajoja ylittävä pedagogiikka. Ja kaikki ne kehitelmät, joita ympäri Suomea ja maailmallakin on siitä, että ylitetään tietynlaisia rajoja, niin niitä yritetään koota tänne Kaikkialla Fiihin, jota täällä vähän linkitetään teille. Siellä Kaikkialla Fiissä on opettajille ja oppimisympäristöistä muuten kiinnostuneille kaikennäköistä. Se ei ole kauheasti, teille oppilaille ei siellä ole just sitä sisältöä, ja teillä on omat paikat sitten, missä löytyy kiva juttuja. Mutta se, että meillä on mahdollisuus tässä Koulu Kaikkialla -hankkeessa muun muassa käydä tutkimassa samanlaista toimintaa kuin mitä te olette tehneet. Eli semmoista, missä te oppilaat olette ne startti. Ja mä näytän videon, toivottavasti se on hauska teidän mielestä, joka on pitkä, mutta se kuvaa nyt tämmöistä toimintaa ja sitä on tapahtunut 2 eri paikkakunnassa, Helsingissä ja sitten tuolla New Yorkissa. Katsotaan video ja mä sanon muutama sana siitä videosta sitten vielä. Okei, me opetetaan fysiikkaa kemiaa ja me opetetaan teille sellainen asia kuin lippallisuus. Normaalipaikassa, toinen paikasta. Ja täällä on plus ja toisessa on miinus. Ja näitä, että tää on suljettu, niin tää toimii. Jos tää avaa, niin tää sammuu. Eli siinä oli toisenlainen projekti, jossa ollaan oltu samalla asialla. Mitä me voitaisiin käyttää ja tehdä oppimisesta mukavaa? Yksi tapa on, että opitaankin toisilta, eikä aina kuunnella, kun opettaja kertoo, miten asiat on. Ja toi on Helsingissä tapahtunut juttu. Erityisesti tämä popup-koulu.fi on sitten tullut sille semmoiseksi kotipesäksi. Ja nyt sitä vähän katsotaan, että jos vaikka Kuuma innostuu tai meidän opiskelijat innostuu tekemään sijaisuuksien myötä tai virassa ollessaan sitten jotain vastaavaa. Mutta tämä on semmoinen, nämä avaukset tulee eri suunnilta ja tämä Koulu Kaikkialla-hanke on silleen toiminut, että me ollaan aina niinku tukemassa, kun jotain hyvää nähdään. Ja tämä rajojen ylittäminen, oppimista tapahtuu kaikkialla, sitä on, mitä me halutaan tukea. Ja tässä tosiaan on tämmöinen tervehdys täältä toiselta oppimisen festareiden puolelta ja popup-koulun terveisiä ja samalla muun tämmöisiä ehkä niin kuin inspiroivia ajatuksia myös näille aikuisille täällä, että kannattaa pitää kiinni näistä asioista, joissa lapset nostetaan keskiöön omassa koulunkäynnissä. Kiitos. No niin, ja nyt päästetään tekijät esiin. Riihikallion koulu, kuukauden henkilö ja Kimmo Jorasmaa. Tervetuloa ja oppilaat. Joo, Kimmo Jorasmaa, perustutkinto-opiskelija, vähän
iäkkään puoleinen. Olen ollut epäpätevänä opettajana 30 vuotta ja päätin sitten kuitenkin vähän yhtään pätevä. Tässä mulla on ilo ja onni saada esitellä Riihikallion koulun oppilaita, jotka onnistuin saamaan itselleni ohjattaviksi. Heti ensimmäinen tässä Samuli. Moi. Ja Iiris. Moi. Moi. Ja Enia. Ja vielä Eevi. Kaikki pääsi sanoa moi aina. Tämä meidän projekti on nimeltään Kuukauden henkilö, ja se idea oli sellainen, että tämä Kuukauden henkilö idea on sellainen, että päädyttiin, että oppilaat valmistavat pienimuotoisen videon ja haastattelevat itse valitsemiaan henkilöitä itse valitsemillaan kysymyksillä, ja tämä perustui siihen, että se pyrittiin haastattelemaan ja saamaan pieni video. Menin ensimmäistä kertaa sinne Riihikallion kouluun niin tutustumaan näihin oppilaisiin, niin esittelin tämän idean, niin ensimmäiseksi tuli, että joo, tehdään, kiva, haastatellaan vaikka Anna Apleusta tai haastatellaan Elastista tai jotain muuta, että aina piti keksiä jotain hienoa tämmöistä. Ja se idea oli aivan loistava, että lapset olivat kaikki innolla mukana jo heti siinä kättelyvaiheessa. Mä tein tämän projektin mukaisen suunnitelman, lyhyen suunnitelman siitä, ja siinä on seuraavassa diassa, parissa diassa vähän sitä tekstiä siitä. Idea oli sitten lyhyesti se, että haluttiin saada tällainen video. Alun perin itse asiassa piti tehdä se tuonne koulun info-tv:seen, mutta niin info-tv Tuusulan Riihikallion koulussa ei toiminut, niin päädyttiin tekemään tällainen video, DVD-video, ja oppilaat esittävät siinä sitten haastattelijoita ja sitten kuvaavat, ja tutustuttiin siihen haastattelumenetelmiin, kuvaamiseen, kaikkeen tällaiseen jota elokuvan teossa ylipäänsä tarvitaan. Me kokoonnuttiin täällä yliopistolla tuossa viereisessä luokassa kahteen otteeseen, ja sitten myös Riihikallion koulussa käytiin harjoittelemassa, tekemässä varsinaista sitä videokuvausta. Ja semmoinen asia, joka tässä nyt tuli mieleen ja joka kannattaa mainita, niin tässä projektin mukana oli paljon sellaisia kohtia, joissa huomattiin, että mä huomasin itse, että tekniikka ja tekniset sovellukset eivät lyö kättä yhteen toinen toistensa kanssa. Kirjasin tuossa suunnitelman alussa sellaisia asioita, jotka silloin suunnitteluvaiheessa tuli esille, ja huomasin, että jo lopputulosta valmistellessani niin lähes 30 erilaista sovellusta, muistijärjestelmiä, erilaisia asioita jouduin soveltamaan. Ja lopputulos oli se, että en saanut sitä DVD:tä näkymään, DVD-player, tietokoneella se kyllä saisi näkymään, mutta DVD-player ei suostunut näyttämään sitä. Että paljon erilaisia teknisiä ongelmia tuli matkalla. Nyt nämä oppilaat voivat tässä esittää, ennen kuin nähdään se video, niin voivat esittää tässä nyt pienimuotoisen harjoituksen, jossa Emmi ja Iiris kysyvät valitsemaltaan henkilöltä, oppilaat valitsivat oman koulunsa rehtori Harri Saramolan haastateltavaksi, ja hän ei itse ole paikalla, ja haastatteluharjoituksissa käytimme sitten Pinjaa rehtorina, ja Pinja voi tulla tähän istumaan rehtoriksi, ja sitten haastattelijana Iiris oli kipeänä, ja Iiris ei ollut päässyt mukaan. Nyt hän pääsee livenä haastattelemaan. Emmi aloittaa ja Iiris jatkaa. Mä kysyn ensimmäiseksi, että miten sä päädyit rehtoriksi? Se lähti siitä, että
mun vaimo yritti pyrkiä rehtoriksi, mutta ei päässyt sitten sitä läpi. Ja aloin itse kiinnostumaan sitten rehtorin työstä. Ja sitten kouluissa oppilailla on aika paljon lomaa. Ja sitten yleensä luulen, että opettajilla ja koulun muulla henkilökunnalla on aika saman verran, niin onko se oikeasti niin? No se ei ole niin, että kumminkin niin sen jälkeen kun koulut loppuu, pitää vielä tähän työt loppuun ja kun alkaa, niin vähän suunnitella, että on siinä vähän vähemmän lomaa, mutta kyllä siinä lomaakin on. Ja sitten, mä voin edes lopettaa. Tämä oli hyvä esimerkki siitä harjoituksesta. Mun Pinja esitti mainiosti rehtoria. Hänellä ei ollut mitään repliikkiä. Hän itse on säveltänyt nämä repliikit itse. Joka kerta tulee erilainen versio ja aina yhtä mukava. Haluan vielä kysyä sitten Samulilta, että me teimme siihen videoon semmoinen pienen musiikkiosion, jonka oppilaat saivat itse tehdä. Ja Samuli on nyt sitten tehnyt sen musiikin ja voisi kertoa vähän, että miten se musiikki oikeasti syntyi siihen. No varmaan mä en oikein muista sitä kunnolla. Me oltiin siis meidän semmoisessa niin studiossa ja siellä vaan ruvettiin miettimään, että mitäs me nyt keksitään tähän jotenkin musiikkia. Sitten ehkä se vaan tuli jotenkin päästä. Me keksittiin se vasta silleen, että ahaa, no laitetaan vaikka tämmöinen. Sitten me vähän sävellettiin, kun me ollaan musiikkiluokka, niin sitten me otettiin vaan jotkut soittimet sieltä ja sitten ruvettiin vähän suunnaltaan siihen silleen. Ja sitten siitä tuli silleen valmis. Kiitoksia. Sitten pitemmittä puheitta niin voidaan varmaan katsoa itse se varsinainen video. Se kestää noin 5 minuuttia ja sen jälkeen niin sitten jaan näille digiassareille, media-agentteja, niin jaan heille sitten ne omat videot mukaan ja sitten me kokoonnumme tuossa viereisessä salissa, jossa näkyy puolen tunnin mittainen harjoitussessio. Voitte tulla kautta tutustumaan siihen meidän harjoituksiin. Me harjoituksista on kerätty semmoinen oma sessio siihen samaan videoon. Yes. Viimeinen oma luokka, mikä minulla oli aivan fantastinen, odotetaan. Oli vähän sillä lailla tyhjä ollut, kun lähti tuonne yläkouluun, että mitä hän rupesi tekemään. Ja sitten tämä ei-toinen ollut rehtoripaikka tuli sopivasti silloin hakuun ja hain sitten sitä ja tulin tähän hommaan. Joo. Mitä luokkaa te opetitte ja millaista se oli? Mulla oli siis se viimeinen ryhmä oli 3. luokasta 6. luokkaan. Opetin kaikki muut aineet paitsi englannin ja musiikin. Ja tehtiin paljon kaikenlaisia hienoja juttuja. Mun mielestä tosi iso leirikoulukas. Joo, eikä nyt kun sä ymmärtää, että teillä oli hauskaa se opettajatyö, niin mikä oli teidän, oliko sun muistatte, että mikä oli sun lapsen kanssa toivoa? No, lapsena toivoa ei ollut opettaja. Mä ehkä ihan lapsena, niin sitä mä en muista, mutta joskus tuossa yläasteen aikana, niin mulla oli sellainen eläinlääkäri. Okei, eikä eläinlääkäri. Kyllä, tykkään edelleen. Joo. Ja kun on jotkut kertonut, että te valmentaisitte tai iso jääkiekkoilijoita. Mä oon valmentanut, mutta en valmentanut tällä hetkellä. Joo, niin onko teillä mitään harrastuksia? No sit mun harrastukset on aika moninaiset. Tietysti oma liikunta, käydään aktiivisesti edelleen ikäkäsiä ja kaukalopallo, kalastus, raviurheilu, paljon erilaisia harrastuksia.
Tietysti mä haluan toivottaa ensimmäiseksi tsemppiä lukuvuoteen. Nyt alkaa ne kiviviikot, paljon ehtiviä tekee asioita. Varsinkin 9-luokkalaisille, jotka on siinä päättötodistusvaiheessa, niin nyt pitäisi jaksaa vielä muistaa se muutama viikko, että tässä semmoisen päättöpakari, jolla sitten pääsee niihin toisen asteen opintoihin, mitkä haluaa. Sitten tietysti koulu loppuu, niin lämmintä oikeasta kesälomaa ja muutenkin tietysti kaikkea hyvää voi aina odottaa toiselle ihmiselle. Joo, ja onko teillä mitään niinku kertoa, miten toivoisitte vielä, että olisi mitään parannettavaa? Varmaan parannettavaa löytyy aina, mutta kun jokainen tekee parhaansa, niin se riittää enempää ei voi olla. Joo, nyt me alkoitaan kysyä kaikki kysymykset ainakin soivatun verran. Tosi paljon kaikkia tietoa ja kiitos kun olette katsoneet tämän ja seuraavana joka kuukausi tulee aina uusi haastattelujuttu ja sitten seuraavan kuun haastateltava on sitten, no en mä sitä nyt voi kertoa, se nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Nähdään sitten. Moikka. Kiitos. Vielä sitten semmoinen, kun huomasitte, niin tämän projektin on tarkoitus jatkua kuukausittain. Eli alun perin oli idea se, että nyt opetellaan semmoisen videon tekemisen perustaidot ja nyt sitten digiassarit Riihikalliossa varmaan jatkavat toukokuun henkilön haastattelua, valmistelua ja tekevät samanlaisen omaehtoisesti, itsenäisesti. Opettajia mahdollisesti vähän auttaa ja mä voin itse olla myöskin mukana jonkun verran vielä, mutta niin varsinaisesti mun osalta tämä projekti on loppunut. Mutta ennen kuin päästän seuraavat mukaan esittämään, niin haluan antaa näille meidän digiassareille sitten DVDn mukaan kotiin viemiseksi ja kouluun sitten muille oppilaille esitettäväksi. Kiitoksia Riihikallion kouluun. Hienoa, kiitos Riihikallion koululaiset ja tarkemmin Riihikallion koulun henkilökuvaan ja sen tekemiseen voi tutustua sitten tuossa naapuritilassa, kun päästään siihen vaiheeseen. Hienoa, kiitos. Sitten mennään Kurkelan kouluun. Panu Haavisto ja Anna Peltonen, tietoa netissä, kysymysmerkki. Joo, eli hei meidänkin puolesta. Mä olen tosiaan Anna ja tässä on Panu. Ja me ollaan siis opiskelijoita Helsingin yliopistosta ja ollaan tehty Kurkelan koulun kanssa yhteistyötä Keravalta. Haluaisitteko jokainen vaikka sanoa vielä oman nimenne? Saini. Virva. Joni. Jarkko. Katariina. Kiitoksia. Ja tosiaan yhdessä me ollaan Media Mursut. Ja me haluttaisiin esitellä tämmöinen pieni video, jonka koulunopettaja Leventä ja oppilaat on yhdessä tehnyt Kurkelan koululla. Varmaan jatkoa, kutoselta.
Niin, kiitos vielä paljon Levertelle avusta tässä. Sitten tämä video tehtiin vielä sen meidän viimeisen tapaamisen jälkeen tosiaan täällä yliopistolla. Meidän tämän kurssin tavoitteena tai tämmöisenä suunnitelmana oli, että me keskitytään niin abstraktiimpaan asiaan. Niin kuin Antti tuossa alussa mainitsi, että me taidettiin olla se ryhmä, joka olisi vähän abstraktiimpi. Varmaan osittain ehkä johtuen meidän tämmöistä opiskelutaustasta. Anna opiskelee viestintää ja mä itse opiskelen musiikkitiedettä itse asiassa. Molemmat ollaan mediakasvatuksen sivuaineopiskelijoita kuitenkin myös. Niin tosiaan tähän viestinnän muuttumiseen, siihen, että miten me aloitettiin se ihan ensimmäinen opetuskerta, mistä sitten kohta vähän lisää, niin ihan 1000-luvun alusta, että käytiin sen pieni katsaus aikamatkaa, että minkälaisia viestinnän keinoja on eri aikoina ollut ja käytössä. Ja sitten tultiin tähän internet-aikaan asti ja huomataan, että nykyään tämä viestinnällinen maailma muuttuu aika vauhdilla ja on aika erityyppinen, ehkä niin kuin tosiaan tässäkin kirjassa ja tässä. Ja erityisen tärkeää tietenkin tässä ajassa nyt on kaikki nämä kriittiset medialukutaidot. Se, että miten voidaan määrittää sitä, että onko joku tieto luotettavaa tai mikä tieto on semmoista, mitä saa käyttää tai minkälaisia, saako jonkun kuvan vaikka julkaista ja miten sosiaalisessa mediassa tieto leviää ja minkälaisia tietoja sieltä löytyy ja minkälaisia, niin kuin, miten sitten sosiaalisessa mediassa nämä samat ilmiöt, tekijänoikeudet ja luotettavuus ilmenee ihan omilla tavoillaan sitten. Joo, nyt me kirjoitetaan lyhyesti jokaisesta 4 tapaamisesta. Ja tosiaan niin kuin Panu jo sanoi, niin ensimmäisellä kerralla me oltiin täällä yliopistolla ja tutustuttiin hieman viestinnän historiaan kaukaa menneisyydestä tähän päivään. Ja tarkoituksena oli just ehkä enemmän kuin oppia kaikkea, mitä on tapahtunut, niin hahmottaa sitä, että miten nopeasti asiat tai miten viestintä on muuttunut ja miten tänä päivänä se kehitys on tosi nopeata. Ja me tehtiin pitkin sitä meidän aikamatkaa erilaisia harjoituksia yhdessä. Ja mä kyselen Katarinalta pari kysymystä tarkemmin siitä ekasta kerrasta. Haluatko se tulla tänne? Elikkä me oltiin täällä yliopistolla tosiaan silloin ekan kerran, niin miltä tuntui tulla tänne yliopistolle opetettavaksi? Aika hienolta silleen, kun me päästään sitten vasta myöhemmin tänne, me ollaan alakoulussa, niin silleen hienolta. Okei. No mitä sulle jäi parhaiten mieleen siitä opetuksesta ekalla kerralla? No musta tuntuu, että ne uutiskirjat, mitä ne levisi, niin helposti. Tai ne uutiset. Joo. Miten? Voisitko sä kuvitella elämää ilman internettiä? Mitäköhän se voisi erota sun arjesta tänä päivänä? No, se olisi varmaan aika vaikeaa, koska mä käytän internettiä tosi paljon. Etin tietoisia koulujuttuihin ja sitten muita juttuja, niin kuin jotain viestintäpapereja. Hyvä, kiitoksia. Sitten mennään seuraavaan tapaamiseen, jolloin meillä oli teemana verkkojournalismi ja tiedon jakaminen sosiaalisessa mediassa. Me vähän vertailtiin printtilehteä ja verkkolehteä, miten verkkouutiset eroaa siitä. Käsiteltiin tällaista tapausesimerkkiä ja pohdittiin siinä, että onko verkossa tärkeintä se nopeus vai voiko silloin vaikkapa se nopeus mennä luotettavuuden edelle. Ja vähän mietittiin, että mikä on tärkeintä. Ja sitten me perustettiin oma blogi tokalla tapaamiskerralla. Ja sinne jokainen pääsi etsimään verkkolehdestä jonkun mieluisen uutisen ja jakamaan sen sinne blogiin ja kirjoittamaan siitä pikkasen. Ja tokaista kerrosta kertoo sitten enemmän Saimi. Eli me perustettiin tämä blogi. Niin oliko sulle blogit entuudestaan tuttuja? Ei hirveästi. Jotain kertoja Mille tuntui päästä kirjoittamaan omaa blogia?
Jäikö sulle mieleen jotain muuta erityistä tältä kerralta? Kataista ei puhu. Kyllä, selvennykseksi siis tähän, että se tapausesimerkki, jota me käsiteltiin, oli tämmöinen tapaus Katainen, jossa oli tällainen puukotusuutisointi, niin sitä kävimme läpi, että miten se virheinen tieto oli levinnyt sitten verkkouutisissa. Mennään 3. kertaan. Joo, 3. kerralla me tutkittiin tämmöistä aika monelle koululaisellekin varmaan tuttua palvelua tai tämmöistä yhteisöllisen tiedon tuottamisen kanavaa kuin Wikipedia. Ja vähän sitä mietittiin, että miten se Wikipedian tieto, onko se luotettavaa ja tutkittiin sitä, että millä perusteella se niin kuin yhteisö määrittää sitä, että mitkä artikkelit siellä pysyy tai mitkä artikkelit poistetaan ja niin edespäin. Ja sitten myös tehtiin yhdessä tämä Kurkelan koulun oma Wikipedia-artikkelisivu sitten sinne ja tutustuttiin myös vähän siihen, että miten se ihan niin kuin käytännössä se kirjoittaminen tapahtuu, sen artikkelin tekeminen. Tästä olisin haastellut vähän Jarkkoa siitä kerrasta. Niin, me tosiaan tutkittiin sitä Wikipediaa, niin opitko jotain uutta? Oliko jotain yllättävää siinä? No, mä ehkä opin niitä merkkejä, miten sitä Wikipediaa käytetään, mutta kyllä mä jotenkin sen Wikipedian tajusin jo ennen sitä. Voisitko ajatella, että sä itse kirjoittaisit joskus myöhemmin jonkun Wikipedia-artikkeli? No, ois se kiva, mutta olisi aika työlästä, että kyllä kai. No, mitäs, jäikö sulle jotain muuta mieleen siitä opetuskerrasta silloin? No, ei mulle muuta jäänyt kuin se Wikipedia-juttu. Kiitos. Mennään siis seuraavaan. Sitten meillä oli tämä viimeinen tapaamiskerta vielä täällä yliopistolla. Ja tuossa tilassa, missä nyt on, tosiaan me oltiin silloin. Ja silloin me tutkittiin niin kuin kuvia, sitä, että minkälaisia viestejä kuvat välittää. Ja myös sitten vertailtiin vähän niin kuin muokkaamattomia ja muokattuja kuvia ja yritettiin miettiä, että voiko niitä erottaa toisistaan jotenkin ja mistä se voisi arvata. Ja yritettiin tutkia vähän myös, että miten erilaiset kuvakulmat vaikuttaa siihen, minkälaisia vaikutelmia ne kuvat luo. Tuossa on oppilaiden ottamia kuvia noissa yläkulmissa. Siitä kerralta me käytiin vähän täällä ympäristössä myös noiden iPadien kanssa sitten ottamassa kuvia ja mietittiin vähän niitä kuvakulmia siinä samalla. Vielä Katariina, haastattelu vielä uudestaan. Niin, me tosiaan käsiteltiin niitä kuvia silloin, niin minkälaisia kuvia sä törmäät niin kuin arjessa yleensä? No, maisemakuviin ja sitten niin kuin itsestä otettuja kuvia ja Instagramissa. Joo. Yllättikö sua joku tämmöinen kuvien muokkaamiseen liittyvä asia, mitä me silloin käsiteltiin? No joo, siis silleen, että miten helposti niitä voi niinku väriä ja kokoa ja muuta niinku muokata. Minkälaista yksityiskohdista sen voi huomata, että onko sitä kuvaa muokattu? No varjoista ja heijastuksista. Niin kuin jos on epäoikean näköisiä ihmisiä. Jääkö sinulle jotain muuta vielä siitä viimeisestä kerrasta mieleen? No, ei oikein silleen muuta. Kiitos paljon. Ja, joo. Niin. Kiitos myös kaikille näille osapuolille täältä. Ja erityisesti Leventelle, joka oli myös tosiaan sieltä Kurkelan koulusta sitten yhteyshenkilö. Kyllä, kiitos kovasti munkin puolesta ja erityisesti meidän hienoille agenteille, mediamursuille. Meillä on jokaiselle vielä pienet diplomit jakaa.
Hienoa. Ja missä huoneessa teihin pääsee paremmin vielä tutustumaan? Eli siellä, joo. Kiitos paljon, tosi upeata. Seuraavaksi me kuullaan vähän Pretsistä. Mikä ihmeen Pretsi esitystyökaluna Pornaisten yhtenäiskouluun. Tervetuloa. Hei kaikille meidänkin ryhmästä. Meidän aihe oli siis Pretsi esitystyökaluna ja meidän projektiryhmään kuuluu meidän oppilasagentit Aleksi ja Jukka. Ja sitten me ohjaajat eli mä olin Annika Talvioja. Ja mä oon Viivi Piiro. Lisäksi Anna Kammula oli meidän ohjaajana. Ja täällä on myös yksi oppilasagentti, joka ei ole nyt tänään päässyt, eli Veeti oli myös mukana. Eli tuossa näkyy kuvaa siitä, että minkälaista se nyt käytännössä projektin aikana oli. Meillä oli siis tämä Pretsi aiheena ja se, että minkä takia, tai mitä haluttiin opetella. Meillä oli tavoitteena, että opetetaan oppilasagenteille riittävää Pretsi-taitoa, jotta he voisivat siellä omassa koulussaan siirtää sitä tietotaitoa eteenpäin kouluopettajille ja oppilaille. Ja sitten meillä oli tässä projektissa myös, me tutustuttiin tekijänoikeuksiin ja sitten Google Driven käyttöön ja sitten miten tämmöinen opetuskerta suunnitellaan. No, minkä takia me valittiin tämä Pretsi aiheeksi, oli se, että Pretsi tarjoaa monipuolisemmat on monipuolisempi esitystyökalu kuin esimerkiksi PowerPointti, ja me koettiin, että tämä olisi hyvä väline niin koulun opettajille, mutta myös oppilaille, kun tehdään esityksiä ja näin. Tässä oli myös mahdollisuutena tuo etäesitys ja työskenteleminen etänä ei ole paikkaan sidottu. Ja koko meidän projekti perustui silleen, eli me suunniteltiin heti alusta lähtien sitä, että miten tämän projektin jälkeen sitten mennään sinne koululle. Eli nyt oppilasagenteilla on aika hyvät materiaalit jatkoa ajatellen, eli toivottavasti tämä lähtee koulussa sitten käyntiin. Eli me oltiin Pornaisten yhtenäiskoulussa ja siellä meillä oli mukana myös osalla kerroista oli opettaja Timo Vesanen ja sitten nämä oppilasagentit ja tämä koulu on 600 oppilaan koulu tuolla keskisellä Uudellamaalla. Ja tavattiin yhteensä 5 kertaa ja meillä oli jokaisella kerralla tällaiset yhtenäisenväiset alku- ja lopetusrutiinit. Muuten vaihteli tosi paljon mitä me tehtiin, mutta alussa meillä oli tosi paljon käytössä tällaiset tarinanopat, joiden avulla käytiin vähän tunnelmia, että minkälainen on kerta tai minkälaisia odotuksia on. Lisäksi palaute käytiin sen avulla läpi. Ja joka kerta meillä myös siellä alussa käytiin se koko projektin tavoite läpi, mikä on sille kerralle, tai koko sen projektin tavoite, ja sitten mikä on aina se kyseisen kerran tavoite, mitä sillä kerralla tehdään. Ja sitten lopuksi vielä tehtiin loppukoonti, ja sitten pohdittiin, että miten jatketaan siitä sitten eteenpäin. Ja tässä me esitellään nyt seuraavaksi lyhyesti ne tapaamiset, eli mitä tehtiin jokaisella tapaamisella. Eli ensimmäinen tapaaminen oli se, että käytiin tutustumassa kouluun, niin poikiin kuin opettajiin, ja nähtiin fyysisesti myös koko koulu. Ja silloin vähän yhdessä sit suunniteltiin tätä projektia, ja meidän onneksi tämä Pretsi oli aika uusi aihe, eli siitä olisi hyvä lähteä eteenpäin. No, sitten oli toinen
tapaaminen ja se oli sitten täällä Minervassa. Ja silloin tutustuttiin pretsiin. Meillä oli ohjaajien oma pretsi täällä ja esiteltiin sen pojille. Ja meillä oli Helsinki aihe siinä ja sitten sen jälkeen kerättiin mielipiteitä ja kokemuksia ja kaikkia palautetta pojilta, että miten he haluavat lähteä sitten itse tai minkälaisia asioita siitä sitten opettelemaan. Ja sitten se oli sellainen lyhyempi toimintakerta, niin me ei keretty silloin sitten sen enempää, vasta tutustuttiin. Hyvä. No sitten ensimmäinen varsinainen kerta tuolla Pornaisissa. Meillä oli koko projektin aikana tavoitteena se, että sen sijaan, että me kerrotaan, miten se pretsi toimii, niin oppilaat itse saa kokeilla, että miten se toimii niin kuin omien, kun tekemällä oppii, oli ehkä meillä sellainen niin kuin kantava ajatus tässä näin. Eli lähdettiin tekemään ihan sellaisia harjoituspretsiä, eli aihe oli vapaa, tutustutaan siihen pretsiin työkaluna. Joo, ja tässä eka tämmöisellä kerralla meillä oli se valmiit pohja. Ja sitten me harjoiteltiin myös sitä etäesittämistä, että sitten kun pojat sai valmiiksi ne omat pretsinsä, niin sen jälkeen ne esitteli vielä sitten etänä kaikille sen. Joo, no sitten 4. tapaaminen Täikälän kanssa koululla ja tällöin sitten harjoiteltiin oman ohjeen tekemistä ja sitten alettiin jo vähän miettimään sitä, että miten tätä sitten eteenpäin. Eli suunniteltiin jo sitä lopputyötä, minkä te tässä tämän esityksen päätteeksi myös näette. Ja tosiaan pretsi oli tosi vahvasti tässä meidän projektissa mukana, mutta joka kerta yritettiin uusi näkökulma, eli ei niin kuin jaettu samaa, vaan kun tuossa on niin paljon erilaisia puolia, niin ne tuli kyllä kaikki esiin. Sitten siinä kerättiin semmoista muistilistaa koko ajan. Semmoisista vaikeista asioista ja tärkeistä asioista ja sitten se muistilista on nyt sitten mukana, että siinä vaiheessa kun pojat koululla sitten opettaa eteenpäin, niin he voi jakaa sen sitten opettajille ja oppilaille ja myös itselleen pitää sitä semmoisena tukirunkona. Ja sitten me pelattiin tuolla kertaa semmoista tekijänoikeuspeliä, mikä löytyy Älypää näistä tietovisoista. Niin otettiin sitten tekijänoikeusasioitakin sitä kauttakin, otettiin muutenkin esille, mutta silläkin tavalla. Joo, no niin, viimeinen tapaaminen täällä Minervassa ja silloin koko kerta meni oikeastaan siihen, että pojat teki itsenäisesti sitä lopputyötä, mikä tästä nyt seuraavaksi nähdään ja se oli tosi hieno tapa lopettaa tämä projekti, koska siinä jotenkin meille ohjaajille tuli sellainen kiitos, että pojat osasivat niin hienosti tehdä ja oli kyllä aivan uskomaton lopputulos, mikä siitä sitten tuli. Eli, niin. Joo, ja tämä visuaalinen ilmekin on, mitä mekin ollaan tässä omassa pretsissä käytetty, niin on poikien suunnittelema siis nämä värit ja kaikki, että oltiin kyllä tosi vaikuttuneita heidän omaksumiskyvystä ennen kaikkea, että se oli kyllä tosi nopea ja huikea ja se soveltamiskyky myös, että kyllä koululle tuli hyvät opettajat, että varmasti oppivat sitten siellä muutkin. Eli tässä nyt pojat on tehnyt pretsin opettamisesta, joka on tarkoitus näyttää koulun opettajille. Ja siinä on myös tosi kattavasti kerrottu, että miten pääsee alkuun. No, pistetään pyörimään laitavaan. Eli vähän saatte kuvaa, että minkälainen tämä on. Ja tämä on tosiaan ihan niin kuin pojilla on ollut vapaat kädet toteuttamiseen. Ja tässä on laita vaan eteenpäin. Eli tosi hienosti kerrottu, että mitä kaikkia siellä voi tehdä. Ja kaikki nämä sisältö on myös poikien itse luomaa.
spontaanisti, mikä teistä pojat oli tuossa niin kaikista kivointa? Ei tarvitse mikrofonia sanoa vaan. Mistä tykkäsitte niin eniten? Just se. Mä arvasin sen, mä menisin kysyä, että joko te olette sopinut semmoisen ajankohdan, että milloin tämä tapahtuu? Ei ole vielä. Mutta olisiko niin tänä keväänä vielä kuitenkin mahdollista? Vai jääkö syksyyn? On mahdollista nyökkää ovet. Hyvä. Vuorenmäen koulu, mediamaisteri. Tämä kuulostaa nyt tosi kiinnostavalta. Hienoa. Jes, me valittiin tämä nimi, tai itse asiassa oppilaat taisi valita mediamaisterit, koska tässä ei nyt ollaan käytännössä maisteriksi tutkinut täällä hommaamassa kaikki yliopistolla, ja olette meidän mukana siinä hommassa. Me vähän muutetaan suunnitelmaa, me halutaan keskittyä enemmän siihen meidän varsinaiseen ydinhommaan, mitä me tehtiin. Mutta lyhyesti voin kertoa, että me myös, kuten muutkin, niin ollaan käyty tuolla Vuorenmäen koululla tapaamassa oppilaita, ja me ollaan nyt nähty sitten se, onko siitä nyt sitten jo 5 kertaa, kerran täällä ja useamman kerran sitten siellä Vuorenmäen koululla. Me käytiin siellä pyörähtämässä, ja me haluttiin pohtia tarkemmin sitä, että millä tavalla internetin avulla voidaan yhdistää ihmisiä, löytää tietoa, hakea tietoa, ideoida erilaisia asioita ja miettiä, että millä tavalla halutaan yhdessä lähteä tekemään ja toteuttamaan, kun ryhmässä on useampia henkilöitä. Ja me tutustuttiin tosi moniin erilaisiin ohjelmiin, kuten Storyfinein ja mitäs muita meillä oli, Poplesia ja Mindmeisteria, se oli tosi meillä vahvasti mukana joo. Today's Meet oli meillä siellä Google Drivea ja tehtiin vähän PowerPointejakin ja niin poispäin. Eli tosi paljon erilaisia. Ja pääpointtina meillä oli sitten Skype-haastattelu, joka me toteutettiin yhdessä. Jes, mä haluaisin vielä vaan sanoa, että oli vaan mahtavaa tulla tänne koululle, kun ollaan sairaan nopeat oppimaan ja innokkaita. Että me oltiin sen apua, onko meillä tarpeeksi tekemistä, että oli siis ihan mieletöntä, että meillä oli läppärit käytössä ja kaikki, että nämä niin välineet olisivat, että mitä te haluatte, mitä te tarvitte. Ja sitten näin tosi innokkaita opettaa toisille näitä juttuja, että oli ihan mahtavaa tehdä työtä kyllä näiden kanssa. Mutta tosiaan me saatiin ihan huikea Skype-haastattelu aikaiseksi ja nämä oppilaat kertoo siitä meidän projektista vähän enemmän. Mitä me olemme oppineet tehneet? Me mietittiin, mikä oli se aiheemme. Me tehtiin Mindmasterin ajatuskartta siitä, äänestettiin meidän aiheeksi vaatteet. Mietimme, mistä yrityksistä tekisimme esityksen. Ensin mietimme eri vaihtoehtoja, sitten äänestimme yrityksen, jota haastatella. Aluksi se oli Nike, mutta Niken haastattelu ei onnistunut, siksi valitsimme Koston. Päätimme haastatella Koston. Sovimme haastattelun 10. Valmistaudumme miettimään kysymyksiä, joita voisimme kysyä Skypen kautta. Skype-puhelu. Sovimme, kuka kysyy mitäkin. 2 kirjoittavat läppäreille vastauksen, 1 äänitti, toinen video. Mitä pitää muistaa Skype-puhelussa? Pitää olla riittävän lähellä, jotta ääni kuuluu. Ja jos on monta ihmistä puhumassa Skype-puhelua, pitää olla riittävän hyvin asettauduttu, jotta kaikki näkyvät kuvassa. Haastattelun jälkeen teemme pariklaseen, johon liitimme vastaukset ja videon ja äänityksen. Mietimme myös, mikä oli ollut kivaa ja mitä ohjelmia olemme käyttäneet. Yliopistolla saimme pullaa, joka nimesimme Bonzoksi, jonka minä söin, ja siihen päättyi Bonzon tarina. Sitten katsoimme itse tekemämme Google Drive-esityksiä ja mietimme, mitä kertoisimme tänään pidettävässä esityksessä. Loppu. Jes, eli meillä oli käytössä siis tämän koko, niin kuin Tuulikki kertoi, niin meillä oli tämmöinen paklettialusta, johon me tallennettiin sitten joka kerran jälkeen aikaansaannoksia ja
mitä alustoja me oltiin käytetty. Tehtiin kuvankaappauksia, meillä oli se, tehtiin käsitekarttoja sun muita ja meillä on tuolla Storykaissa vielä, jos kirjautuu vaan sinne sisään, niin voitaisiin vähän näyttää, että minkälaisia sovelluksia meillä oli käytössä. Niin, kyllä. Tekijänoikeudet, käyttäjätunnukset. Joo, me jouduttiin vähän pohtimaan sitä ensinnäkin, että minkälaisia tekijänoikeuskysymyksiä liittyy, kun tehdään materiaaleja ja mitä sinne pitää ottaa huomioon. Ja käyttäjätunnusasioissa sitten, kun tehdään töitä alakoululaisten kanssa ja he on käytännössä kaikki alle näiden varsinaisten ikärajoitusten, niin me päädyttiin sitten tekemään tämmöiset yhteiset tunnukset, jotka on koko koululle tai tälle projektille nyt omat, mutta sitten pohdittiin, että ehkä jokaisella luokalla voi olla omat tunnukset, joita voi sitten käyttää ja hyödyntää. Ja sitä kautta sitten pystyy työskentelemään vaikka varsinaisesti Google Drivea tai näitä muita ei saisi vielä sitten olla koulutustuntia käyttääkään. Ja tässä sitten pikkusen näkyy tätä meidän yhtä työkalua, mitä me ollaan käytetty. Eli tehtiin muun muassa tällaisia Padlet-seiniä, johon aina sitten liitettiin kuvankaapauksilla sen päivän hommia, mitä oltiin saatu aikaisemmin. Esimerkiksi tuolla oikealla yläkulmassa näkyy tällainen isompi MindMeister-kartta, jossa sitten ideoitiin näitä vaatteita ja mietittiin, mitä kaikkea siihen liittyy. Tehtiin tämmöistä mindmappia, mikä oli myös opiskelijoille uusi juttu. Ja sitten täällä sitten pohdittiin näitä eri yritysvaihtoehtoja ja tehtiin vähän esityksiä ja harjoiteltiin kysymyksiä ja valmistauduttiin siihen. Eli me haluttiin käyttää just tällaisia erilaisia alustoja, jotka auttaa meitä sitten, tai mahdollistaa myös oppilaille sitten tarjota sitä, että millä tavalla voi koulussa vaikka työskennellä ja tehdä muistiinpanoja ryhmässä ja työskennellä eri koneilta ja myös mahdollisesti sitten etänä kotona jatkaa, jos tulee jotain läksyjä. Siellä vielä jotain, mitä haluttaisiin näyttää. Et meillä on tosiaan, me käytettiin niin monta eri alustaa, että meillä on tätä materiaalia pursuu vähän joka paikasta ja se oli tosiaan tosi kätevää tällä yhdellä Google-tilillä, mikä meillä oli siis ruotu tätä kurssia tai tätä Mediapolku-projektia varten, niin päästiin käyttämään vaikka mitä sovelluksia, että meillä oli just se, mitä Google tarjoaa, niin totta kai Drive käytössä, sen monipuoliset palvelut. Sitten niillä tunnuksilla päästiin just sinne MindMeisteriin ja sitten meillä oli Storykaissa ja vaikka missä, että me näytetään sitten tuolla enemmänkin, että mistä ollaan mihin kaikkeen ollaan levitetty tätä meidän projektia. Mutta kiitos Vuorenmäen koululle ja oppilaille erityisen paljon. Tämä oli tosi hauska projekti. Kiva nyt teidän kanssa. Ja kiitoksia mediamaistereille. Nyt meillä on tuonne sivuun katettuna kahvia, limua ja vähän syötävää. Ja sitten kohtuullisessa määrin siellä on tarjolla myös aakkosia ja liitulapuja. Ja samalla kun te käytte sieltä ottamassa virvokkeita ja siirrytte noihin tiloihin, eli yleisöllä on mahdollisuus nyt sitten käydä näissä tutustumassa tarkemmin ja vähän jutella ja kysellä opiskelijoilta, oppilailta ja opettajilta tuntemuksia ja kokemuksia tästä työskentelystä Mediapolulla. Ja tietysti toi oppilasagentti, mä ainakin aion kysellä teitä oppilaat, että miten ihmeessä te aiotte toimia niin kuin agentteina sit siellä teidän omassa koulussa. Mutta hei, käykää kahvilla. Kahvit voi ottaa niihin huoneisiinkin sitten mukaan. Ja tähän on nyt varattu aikaa tuonne kello 15 saakka ja sitten tullaan tänne takaisin yhteiseen tilaan. Mutta toki täälläkin saa olla ja verkostoitua ja keskustella. Kiitoksia.